Kainen, ikää 29 vuotta. Tuomas Tarkki on pelannut loistavan kauden Jypin maalin suulla. Torjuntaprosentti on yli 92. Lyytinen, Hubacek ahdistaa vieressä, Hyvärinen, mutta edelleen ahtaan näköistä on ja ei pääse Kalpa keskialueen ylitykseen. Seuraava yritys tulee tässä ja hyvä yritys tuleekin Janne Keräseltä ja siinä Keräseltä ehkä se lopullinen maltti puuttui, niin kaukana Tarkki oli takatolpalla, että siitä olisi voinut kurvata vielä maalin edustalle ja pistää kiekko tyhjään pömpeliin. Junnila odottelee oikealla puolella, Halonen nyt vähän oudolla tontilla, Jokela. Ohjaus tulee, Sami Mutaselta, Mutanen jatkaa edelleenkin. Saman tien Jyp pääsee täysilukuiseksi ja siinä oli todella hyviä aihioita Kalpalla, parillakin eri ylivoimakentällisellä. Ja sitten on Antti Halosella ja Miika Lahdella jo melkein nyrkkihippaset käynnissä ja siitä Antti Halonen passitetaan jäähylle ja Lahti käy ärsyttämässä vastustajalle näköjään rangaistuksen. Nyt kun Marko Kauppinen liittyy ryhmään mukaan Jypiin, Mikko Mäenpää on tervehtynyt sairastuvalta ja niin myöskin Mikko Kaltevani. Tässä on varmasti Jypin valmennusjohdolla paljon mietittävää, millä tavalla hyvät ylivoimapuolustajat kaikki saadaan tyytyväiseksi YV-peliajasta. Ja näin vähän epäilen, että tänään Jyp pelaa molemmilla ylivoimaketjuilla kahdella puolustajalla. Kemiläinen! Erik Perrinin loistava poikettaissyöttö ja Valtteri Kemiläinen viimeistelee SM-liigauran toisen maalinsa. Ensimmäinen YV-tilaisuus, sitä Jyp ei jätä käyttämättä. Kemiläinen maalin tekijänä, Erik Perrin maalin syöttäjänä. Maalintekoaika 12.23. Kemiläinen, Mäenpää. Perrin, Koivisto lähtee seuraamaan viivan tuntumaan ja siinä Jyp nappaa kiekon ja tekee, eipä tehkään maali, aivan huipputorjunta Kilpeläiseltä, siinä oli Kemiläisen seuraava paikka. Näin saattaa käydä, kun lähtee vanhaa herraa, vastikään 39 vuotta täyttänyttä Erik Perrinia varjostamaan vajaa lukuisena. Jokelan kakkosta jää jäljelle vielä vajaa 50 sekuntia toisen erän alkuun, mutta kyllä tästä Jypillä paikan rakentaa Löfman taustalta Marko Kauppinen ja puhelimeen mennään. Sekunti pelikellossa. Keskialueella oli aloitus, kun 8 sekuntia oli jäljellä. Ja vierasjoukkueen kannalta nolo maali, mikäli tämä maali hyväksytään. Ja nyt on tuomio valmis. Jari Suorsa asettelee kypärän päähän ja maali on maali! 19.59 ajassa. Man katkuu omalla siniviivallaan, Voutilaisen hyvä takakarvaus ja Mutanen haassuttaa Mäenpään! Mutta viimeistely ontuu Kalpalla edelleenkin. Olipa upea veivi Sami Mutaselta ja Mikko Mäenpäätä on viety tänään useampaan otteeseen. Seppälä joutuu Poukkula jyräämäksi ja rangaistus siitä Poukkulalle tulee ja Halonen lähtee ainakin sinne myllyihin mukaan. Poukkula käy edelleen todella kuumana. Raju oli Poukkulan taklaus. Raahen ja Ylivieskan miehet siinä törmäyskurssilla. Kovia peliminuutteja Virner kellottaa. Ei onnistu kiekon sisävienti, Antti Halonen pakki alivoimalla yksin läpi, Halonen ei tee maalia. Olipa huono yritys jälleen Kalpa pelurilta siinä paikassa, kun pitää tehdä maali. Ja nyt on Halonen tulossa jälleen, ylivoimahyökkäyksen kolehmainen. Tuppurainen pääsee kuitenkin luistelemaan vauhdin kiinni. Hännikäinen, Tuppurainen tulee taustalta, siinä jättöi takaisin. Mitä namuttelua, mutta eipä maalia. Tältä Jypin teho kaksikolta, Hännikäinen, Tuppurainen. Kyllä nyt Jaakko Rissanen jälleen jäällä on. Rissanen, Kolehmainen, Kapanen hyökkäys. Kolmikkona ja siinä on vaikka tulossa Kolehmaiselle, mutta tämän pomputtelun jälkeen kiekko löytyy Jyppomaalivahti Tuomas Tarkin räpylästä.
Antti Jaatinen. Siinä on pelin ratkaisu. Nelosketjun laituri Antti Jaatinen pistää kiekon reppuun. Kalpa sai omat mahdollisuutensa, 2 perättäistä rangaistusta Jypille. Ja ei ole Jypillä kovin montaa hyökkäystä ollut tässä erässä tähän mennessä, mutta saman tien onnistuu Antti Jaatisen 2. maali 8. ottelussa tällä kaudella. Maalitekoaika 51-44. Mutanen nyt on vauhti hyvä, mutta on sellainen pelaajamassa edessä. Nyt tulee Perrin ja ikävästi kiekko kasvoihin. Ja täällä on jääputsaustalkoon tällä hetkellä menossa. Verta on nimittäin runsaasti jäällä. Perrin ei yhtään tiedä, että kiekko on tulossa. Tällaisia valitettavia tapauksia on SM-liigassa sattunut tällä kaudella enemmältikin. Vakavin tietysti heti alkukaudesta pelikanssiin Juhani Tyrväinen. Nyt tarjolla Jypille paikkaa. Poukku laittaa. Toinen aalto tulee. Antti Jaatinen ei tee maalia. Mutanen rikkoo rankkarin arvoisesti. Viimeisellä minuutilla Antti Jaatinen saa mahdollisuuden toiseen täysosumaan tänään. Eero Kilpeläinen on ollut rankkareissa aivan häikäisevä tällä kaudella. Nyt tietysti voitto on ratkennut jo Jypille, mutta pystyykö Kilpeläinen torjumaan? Kyllä pystyy. Alonen. Tästä lähtee Kalpan viimeinen hyökkäys. Jokela punaista kiekko päätyyn. Se tarkoittaa sitä, että Tuomas Tarkki pelaa tämän kauden ensimmäisen nollapelinsä. Loppulukemat.